Joo, se olisi erittäin hyvin iltaa, eli joo, eli tosissaan. Niilo 22 videota tuossa katsoin, että miksi se aina saa kaikkia hienoja paketteja, niin kuin se tuolla nyt pistetään pyörimään, niin mitä se aina saa? Ja mä en ikinä saa yhtään mitään. Mä en saa tässä maailmassa yhtään mitään. Hyvä, kun saa ruokaa syödäkseen ja katon pään päälle, mutta siinä se sitten onkin. Mutta sitten kävin postissa ja sain paketin. Tuommoisen. Ja mä ajattelin, että mitä siellä sitten voisi olla. Ehkä tilasin pizzaa kerran, se ei koskaan tullut. Ajattelin, että jos saanut se pizza sitten vaikka koko ainakin mätsää. Katsotaan. Hyvin on teipattu, eli siitä kyllä lähtee pisteet. Avataan siis, katsotaan mitä sieltä sisällä löytyy. Teippi repiää käsiä. Paketti on tullut tuolta Porista. Jotkut sanoo, että Porista ei tule mitään hyvää ja sanoo, että Rauma olisi Suomen sellainen, niin kuin, tai Satakunnan sellainen hyvä mestä, missä tulevaisuudessa on vähän, en mä tiedä. Kyllä se Poriskin varmaan ihan kiva. Kerran katsoa teatteria sieltä ja siitä tuli oikein hyvä. Kerran ne tekee sitä haastattelua. Sekin meni oikein kerrassaan mainiosti. Oli hyvä haastattelu. Sitten hyvän jutun kirjoitettua sitten. Jossain seinille. Ja Facebookin statuksen minne. Ja Twitterin totta kai, että tätä nykyään kanssa kirjoitella. Lähtee toi teippi auki. Tässä tietysti veitsi olisi hyödyllinen, mutta nyt ei semmoista tässä olemaan. Ja tosin kun sen Niksik YouTubessa kerrottiin, että miten ne tarranauhat saa revittyä, niin tähän mulle ei ole mitään tuossa Niksiä. Saatko tosi tavaraa joku erikoisväline. Noin, nyt alkaa tunnelin päässä näkyä valoa. Tuleepa sisältöä videolle. Jos ei mitään muuta, niin kuvaa tällaista teipin repimistä, niin siinkin tulee kyllä videon pituutta ja minuutteja. Et ihan eihän kuranttia kamaa YouTubeen julkaistavaksi, ei siinä mitään. Sinähän tällaista varmaan moni hyvin mielellään kattelee. Noin. Sieltä lähti pakettien riekalainen. No nyt se vähän tuoksuikin kyllä pizzalla. Ja tilasin siihen täytteeksi majoneesia ja sitten punasipulia ja sitten tonnikalaa ja kaprista ja anjovista. Mut ei tää nyt kyllä pizzalta näytä. Oho, alumiinifoliota. Ei jos tullut kupla... Ei kun hei, tää on muuten kuplamuovi. Mut se on vaan tuolla sisällä. Noin päin näkyy. No tässä mulla on tietysti... Tässä, kiitos oikein paljon lähetille. Tässä mulla on tietysti koko tekstilaksi, kun mä yritän näyttää jotain soundia irti. Toi vois boksata. Ei. No se on... Noniin, sieltä napsahti. Mä napsuttelen noita ja mitä? Se on jotain muutakin. Tämmönen... Sokea piste välikäsi. Fries Cospoli Nation of Contemporary Finnish Noise Rock and Finnish Punk and Melodic Traces of Musta Paration Landspeed Record Era Husker Du. Bonus tracks. Kaikkee. Wow. Mikäs? Tuossa on Stetson jäbä. Se on Anthology. Boys. En ymmärrä mitään. Tässä on nekin väärin käsitys. Joo, oho, en kyllä ymmärrä minäkään. Mikäs siellä on sitten? Taas näitä tällaisia meriosvojuttuja, niitä tuli se missä on niitä pääkalla. Tuolla taas pääkalla on kruunu päässä ja tällainen Karjalan vaakuna, että perhosia. Onko tämä, tässä on jotain Karjalan kuninkaita sitten Karjalan kunnalta. Bonus track, 123 minuuttia on kaikenlaista jännittävää. Mitäs sitten tossa? Sitten on by deal. Oho. Mikäköhän tää mahtaa olla? No, otetaan selvää. Mitäs siinä sitten? Siinä on tässä on hyvä meininki. Siellä on tällainen zebra, sitten tuossa on sininen panteri, punainen zebra, valkoinen panteri, valkoinen tiikeri, tällainen purppura violetti panteri, zebra taas, ja sitten tällainen tavallinen panteri. Ja jävä soittaa kitaraa. Siellä on kitaran päässä kun tällainen mahtaako olla kuin tikkari vai puoliksi syöty eskimo vai mikä, en tiedä, mutta tää kyllä menee varmastikin. Tässä muuten sanoja kyllä lukee. We got beer and ribs and sweet girls, T-bones and sausages. We got lamb in chili sauce and we drink moonshine until the sun goes down. We got rifles in the cupboard and shotguns in the shack. Oho. No jopas. No siellä. Siellä ollaan vissiin jossain riisipellolla töissä siellä. Ihmiset tekee töitä ja tossa. Nää tyypit on rokkikeikalla riisipellolla. Uskomatonta.
Mikäs järki siinä nyt sitten on 000? Se oli vanha hätänumero, mutta jos tulee hätä, niin soittakaa mieluummin, kuulkaa tuonne 112. Taas 000. Tämä on vanha levy, kun se ei ole 112. Michael Monroe siellä. Sitä Andy McCoy. Tässä on nuori Samuli Putro. Se oli vielä tukka päässä ja tota jätkään tunne. Sitten on peilikuvia niistä kanssa. Hyvä. Ja sitten mikäs tässä on jotain tällaista. No, ei olisi muovissa. Jännittävää siinä. Tuommoinen alasin ja kolmio ja kala. Ja ympäsee-kirjain. Tiedä. Mitäs tästä sitten on? Tuommoinen ratsia, elämän syke. Niin se oli se ratsia, se julkis juttu, mikä tuli silloin, kun ei sanonut mitään selvää, että oikein on tuossa Fart Records. Sitten ei sanonut mitään selvää, mikä se ratsia oikein oli, mutta se oli ton näköiset jätket. Ei ole röntgenlasia niistä kenelläkään päässä. Jotain, joo. Mikäs, mutta tässä on nyt kyllä. Tämä on varmaan joku esikoululaisen maalaama, kun siellä on niin paljon iloisia värejä. Aha. Vähän huonosti leikattu toi kuva kyllä näkee noista reunasta, että se ei ole. Se ei varmaan saksilla, vaan se on tietokoneella askarreltu. Ihmeellistä askartelee. Tämä on pikkukakkonen mieleen tästä räjää. Kuka se siellä on? Toi salkkari, että Seppo. Varmaankin. Siinä. Morning running is puritus peatu. Evening running simplity is luminosity. Siellä tota joku jävä. Juokseeko nyt sitten vai käveleekö se? Kaikki punaisen ja sinisen. Six day run. Kinotarkom six day run Nikotaanilla. Elikkä siis direktor. Elikkä tää on joku elokuva tää juttu. Mulla ei kyllä. Tuolla on toi Xboxi, niin sillä voi katsoa DVD-leffoja. VHS ei oo ja omituista. Onko tässä voi olla joku filmikala täällä sisällä. Eikö se ole vähän paksumpi yleensä? Tai onko se kaita filmielokuva sitten? Siinä on joku. No tää on siellä lastentarhassa tehty. Vähinpäin. Kato, eka, että se on Pate Mustajärvi, mutta se onkin Hopeajärvi. Siellä on näin rosvo. Tai supersankari keppikärs, vaan tulee toi Batman mieleen. Sen ikästikin keppi, se on joku vanha patu. Ja siellä taas lasinallinen tytti, kuoppa. Terveisiä muuten Tytille ja Kristiinalle totta kai kans. Ihania ihmisiä, tosi mahtavia. Wish to see you soon. Joo. No, Niilalla vielä riittää lahjat, mutta muut pääs lahjat loppu kesken. Ja sitten niin. Toi jää tuohon roikkuu toi. Nälkä on. En saanut pizzaa. Jotain pitää ihmisen henkisen, että miksi sen tehdä. Ja ajattelin, että sain tämmösen idean päähän, että on sitä Arttu Viskari tossa eilen. Rakennelmat sortuu. Täällä joku varmaan kummittelee. Niin, kuuntelin sitä Arttu Viskari eilen. Ja Arttu Viskari, se puhutteli se tarina mua, että se on päättänyt tehdä biisejä, tehnyt biisejä, istunut sohvalla kaverinsa kanssa ja sitten se tekijä siitä tuli supertähti. Ja on koskettanut tosi monia ihmisten elämää. Niin mä ajattelin, että mäkin voisin tehdä joku hittibiisin. Mä en vielä sanoin keksinyt. Että siis ne onhan noin hittibiisit, nykyään saa siis soundivetosempia enemmänkin, että siellä pitää olla soundit kohillaan. Ja mä ostin tämmösen pianon tosta noin. Tää on siis tää itseasiassa mummo vainaan perintöflyygeli. Ja tästä se on vähän huonot noin soundit. Katsotaas, kun tuossa on näitä nappeja, mitä voi pyöritellä, niin jos sen saisi tuolta sitten. Se kuulostaa tosi epävireiseltä. Se kuulostaa jotain mehiläisparvelta, mutta ei kukaan mehiläismusoa halua kuunnella, koska nyt kesä mennyt jo. Se hittisointi alkaa löytyä.
näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.